halo, herra, herätys, muumikello, mitä sinulla on asiaa? Jusu, sinun autismitasosi ovat hyvin alhaiset. Sinun pitää tehdä jotain autistista hyvin pian. Selvä, minä menen tekemään jotain hyvin autistista. Kiitos tästä. No kun tää nyt on vaan niinku, tää heittelee mulle jotain miljoonaa, ostan Battle Passia, ja sit kun mä siirrän mun hiirtä mihin vaan tässä ruudulla, niin kuuluu joku ääni ja jotain tapahtuu, niinku täällä on kaikkialla joo, jotain. Mä manasin just äsken. Tää on ihan liikaa. Hei, täältä löytyy tää melkein normaali loppu. Onks jompikumpi teistä anxiety? Miten, miksi sä ei shifti juokse? Pystyykö tässä pelissä juokseen? Mä kyllä juoksu automaattisesti ja shifti on kävely. Tää, jos sä vaan juokset. Eteenpäin. Mitä? Vähän tää on hämmentävää. Tää on ihan vitun paskaa. Fortnite pilalla. Tää ihan vitun psykkoosi. Täällä mun talossa on joku äijä. No se kuulostaa enemmän sinä ongelmalta kuin minä ongelmalta. Tää. Mitä meni? Meitsi ampui sitä. Rapid fire S. Nyt meitsi lähtee helvettiin täältä. Ainakin mulla on... Oho! Mä sain jonkun survival-medalli. Mäkin sain. Me ollaan tehty niin paljon jätkät, me voitettiin tää peli nytte. Mua pelottaa, että kun tässähän on semmosia, jotka silleen rakentaa semmosia himotorneja samalla kun niinku tappelee. Mua kuumottaa, että mua vastaan tulee semmonen ja sit mä niinku en osaa edes juosta tässä pelissä. No niin, nyt mä löysin tämän. Mitä? Mitä no täällä niin tapahtuu? Tää avasi jonkun tämmösen lokerikon ja mua ammutaan. Ja mä tapoin jonkun. Mä oon oikeesti ihan helvetin hukassa täällä nytte. Ei midis. Mä löysin sen asetuksen, joka ottaa täs printin pois. Mä menin vessaan piiloon ja mä teleporttasin mitä? Johonkin. Sinä? Mitä? Tuo Roope, tuu tänne vessaan. Mit vittua? Tää teleporttaa johonkin ihan random paikkaan. Mitä? Siis Roope, mä löysin tuolta semmosen secret paikan, missä oli kaikkea random paskaa, mut sit mä vahingossa teleporttasin vessasta pois. Ja nyt ne kaikki lootit jäi tonne. Nice. Ei mä oon kiitti lootista. Ei tuu tänne, tuu tänne. EB kun pelasin tänne vähän 2 vuotta sit Fortnite ihan vitusti. Tiiäks sä menet tohon keskelle. Me uhrataan sut nyt. Ok. Oota, mä tuun mukaan rituaan. Olen uudesti syntynyt. Tää mun hahmo on kyllä dummy thick. Mä tuun vähän noob. Noob. Ah, default skin, fucking noob. Mulla on tää viitta, ei oo default skin niho. Mistä näyttää, että mulla ois vaan yksi tappo? En haluis flexaa, mutta... Eiku kolme. Vai eiku onks tässä erikseen niinku yksi nää olevat pelaajat tapettu ja sit squadi pelaajat? En mä tiedä, miten toi toimii. Ihan vammasta. Mä oon aika varma, Roope, että toi 35 tarkoittaa meidän tappoja. Niinpä. Fishing rod. Tässä voi kalastaa, mitä helvettiä? Mut pystyks sä, Roope, selittämään, että miten... Pari ihmistä, jotka on kuollut koronavirukseen, ei ollutkaan enää kuollut koronavirukseen. En. Kukaan ei tiedä vastausta. Sä avasit mun käpyrauhasen, äijä, hei. Sä poistit mun käpyrauhasen kaiken fluoridin ja nyt mä näen 4 ulottuvuutta samaan. Jep. Mä näen varjomiehiä. Kun juonut liikaa hanavettä ja käyttänyt hammasta hanajottanut rokotuksia, niin mä... Niin onneksi en edes pese hampaata kauhean hyvin, niin ei oo mitään. Fuck hampaiden pesu. No kun mulla on vähän se, että kun mä oon ikinä opetettu pese hampaat muksun silleen oikeesti, niin mä yritettiin tosi kovaa, mutta mä aina unohdan sen. Joo tää. Kun se on nyt niinku mun omalla vastuulla. Mä oon sitä mieltä, että mä oikeesti tarviin tommosen Alisan kaltaisen ihmisen mun elämään, joka kattoo, että mä pesen hampaat ja käyn suihkussa. Niin. Avustaja käytännössä. Käyksä suihkussa? Noo. Hei, meidän pitää mennä 7 sekkaan. Tiesittekö pojat, että tämän videon pikkukuvassa on Victory Royale, voitettiin me tai ei? Joo, mulla on isoi potioneita. Ei ne ampuu mua! Roope! Ei oo mun ongelma, sori äijä. Kiitos Roope, mä rakastan sua Roope, nyt kuulostaa tosi pahalta, täytyy sanoa. Voitko sä kertoa mulle, miksi tää äijä mun ruudulla on vaan niinku T-poses? Koska se T-pose. Mitä? Roope. Mun pitää informoida sua, että mun Razer RGBn
näppäimistöön tulee ihan vittu hullut ledit, kun mä tanssin Fortniteissa. Kuuleeksä niistä miljiä? Mä vittu kirjaimellisesti vaan avasin chestin ja sit tuli hirveet level up! No niin, ei varmaan kannattais level upata noin hyvin. Meitsi oli niin hyvä avaan se pitämään eetä pohjassa, että mä ansaisin tän palkinnon. Mä oon bring the crack. Oho, ja nyt meitsi sai taas jonkun medallipaskan. Mulla on nyt pistoli yhtä. Mä menetin mun kaikki elä- Joo. Missä? Täällä ihan alhaalla. Heal-stealat. Oli, tuli tommonen pieni paniikki, kun tää rupes hiilaamaan eikä ampumaan, mutta ei tässä... Niin, ois kukaan nähnyt tän sinistä M16? Mulla katos semmonen käsistä jostain syystä. Mistä sä puhut? En oo koskaan kuullu. No mitä tuo? Onks se sulla? Siis mä en tiedä mitä kävi, mut mulla ei vaan enää oo sitä. Täällä sitä mennään. Ja meitsä sai survival medali. Ai saatana! Mä menen tän laatikon taakse piiloon. Täytyy sanoa, että pitää antaa se Epic Gamesille, että ne lisää tähän ihan random paskaa. Mulla on semmonen fiilis, että tiiäks, ne on koko ajan silleen, että meidän pitää tuoda uusia päivityksiä, jotta ihmiset jatkaa tän pelaamista. Ja sitten vaan lisää niinku ekoja-asioita, mitä ne keksii. No silleen, no niin, eka toi, mitä? Mitä on se Thanos? Mitä jo, pistetäänkö Thanos Fortnite? Joo, no en mä nyt keksi mitään parempaakaan, niin pistetään vaan. Eipä tuolla vaan saunaillassa vähän muutaman kaljan jälkeen huutistelu, että kattokaa, me laitetaan Thanos tähän. Nää ideat on oikeesti semmotteita, että joku on keksinyt ne kolmelta aamuyöstä ja sit ollu sinne, tää kuulostaa hauskalta. Siis tässä on niin eeppinen musiikki tällä hetkellä, ettei mitään rajaa. Aha, toi on fake, alkaa ammuta sinne. Ihan vittu. Miks mä uin ja hypin niinku delfiini? Rakennan niin vittuna. Miten tää juttu otetaan? Otat sen kortin, vaan otat sen. Noniin ja nyt Eli nyt uit ihan hieman. Noniin Roope, täältä tullaan. Mä tykkään kun tää ui ja tossa on niinku 30 senttiä sun alla. Aha. Mä en kyllä osaa pelaa tätä ihan oikeesti. Kyllä itteekin harmittais, jos ei tulis kakka. Mulle jäi traumat kerran, kun mä olin yhden mun kaverin luona yökylässä ja sit mulla oli himoripuli. Ja sit sieltä kuului semmoset kunnon pröts. Niin mulle jäi hirveet traumat, kun mä pöräyttelin menemään ja sitten ne nauro mulle. Niinku ne siinä vessan ulkopuolella vaan nauro mun pöräytyksille, se oli ihan hirveetä. Niin, mut kumpi on oudompaa, se että ripulaa pääsee ne kuuntelemaan, kun sä ripulaa. Nuu. Se on ihan hyvä kyssäri. Ah, mennäänkö tänne Homer Simpsonin duunipaikalle? Okay. Miks täällä on Homer Simpsonin duunipaikalla? Täytyy kyllä sanoa, että ne jätkät on vaan oikeesti istunut kaljojen äärellä, et mitä jos me laitetaan Homer Simpsonin työpaikka tänne? Äijä, tottako kuuluu himoläski Homer? Vaan meidät kaikki. Okei. Okay. Me saa ajatella maalla. Me saatiin uusi lämpö. Okei. Odotetaan Oskari. Se on mukaan. Oho, sori. Oskari jäi sinne. Mä ajattelin, että mä lähden vaan juokseen, kun ei täällä pysty maalla. No niin jäi. Väärä suunta. Ei. Ajan ne oikeeseen suuntaan. Noni. Täällä me tuttu mennään. Tältä näyttää koronaviruksen aikainen etäintti. Hei, kato uusi kaveri minulle. Tervehdys, sinäkin olet thick, lesboillaanko? En mä nuuhkin itteeni. Näin käy aina, kun mä yritän iskeä muijia. Aina kun mä nuuhkin niitä, niin ne katoo. Ne vaan teleporttaa nyt mä muistan, miksi me juostiin äsken. Hyvä, että sä muistat näinkin pitkälle. Mä en valehdellu, kun mä sanon, että mä tarviin Alisan jatkuvasti avustamaan mua. Mä menen nyt takapäin ja ammun ne sitten. Mä soin taas tommosen vittun medallin, niinku kirjaimellisesti ei mistään. Tiedättekö te, mikä tästä videopelistä tulee mieleen?
No? Autismi. No, mitä tuu meinaatko? Mä luulin, että sulla tulee mieleen tästä terveet elämäntavat ja onnellisuus. Mä en usko, että huomaa. Ei oo mahdollista. Jos ne huomaa, niin... Lähtee Allahu Akbar. Hyvä aimi. Tää on tää... CS Global aimi. 10 HP. Joo, genos. Eniten mikä mua kiinnostaa olisi niinku materiaalit, mutta... Se, jotta ammutaan tuolta ylhäältä ihan just. Ei vittu, se oli... Noni! Se teki sen. Se absoluuttinen hullu mies teki just noin. Siis miksi tuolla on jotain jalkapallon pelaajia? Mitä? Missä? Kato, tuolla jalkapallokentällä on jalkapallon pelaajia. Mitä? Mikä juttu tää nyt ihan oikeesti on? Pitäisikö meidän lopettaa Fortnitein pelaaminen? Joo. Mä en nauti tästä yhtään.